Saku Leppänen, 20-vuotias, ihan Jyväskylästä kotoisin. Niitä nyt on pari ainakin. Se SM, Aino ja SM Kulta ja Hopea, molemmat oli hienoja saavutuksia. Ja sitten varmaan ensimmäinen peli edustuksessa. Kaverit ainakin. Meillä on nyt tosi hyvä joukkuehenki. Sinne on mukava tulla. Paljon hyviä ystäviä saanut futiksen kautta. Pääsee toteuttaa itseänsä siellä kentällä. Musiikin kuuntelu ja just hyvää ruokaa kavereiden kanssa oleminen. Se on varmaan mun mielestä paras tapa. Saa vähän ajatuksia muualla. Samaa mallia jatkakaa vaan, niin se kyllä toimii. Et mukava nähdä, kun vieraspeleissä on niin paljon kettufaneja. Jatkakaa samaa mallia.